Okay. Odota sun hetki, mä en valmistaa tulla. No sorry. Nyt homman nimi on päästy tosta aidasta yli. Ui, päästiin äsken. Mutta nyt näin saa tehdä sitten granaatiheitintä. Ui. Haluaisi joku vaihtaa? No joo. Kiitos. Ei kun sä tiputtaa nyt sit seuraava tulee. Pistä pilsopaa vähän varmaan. No jos noin pääsee tänne. No niin, joku tuli kotta. Hey, I'm down. Come on. Nyt rempää jätä kun tyy. Ei, ei, ei. Seuraava. I need some help. Hyppääpäs minun. Hyppää minun päälle vaan tuohon. Weapons over here. Hyppää. Siis siitä auton, auton päältä. Auton päältä hyppäät. Help, help. Tuossa on ihan mun viereen, siitä hyppäät sitten. Nyt Patsas on sitä vets, Mr. Patsy. Kaat, ei, saaks tosta medipäki? Missä se oikein? Ei, ei, just siinä, Nyt ei saa reaalinen polakista enää. Ota sieltä kitti mukaan ja ase ja sellaista. Kitti on tää. Mitä vittua? Tää. Mä oon jumis täs. Mitä vittua hei? Okei, okay, mennään nyt. Tu. Et sä saa sitä minkäs. Älä pistä maskuista vielä. Ei nyt. Pidät mistään siitä autosta. Mä ei kiilu. Mä en oo varma tuleeko siitä sit zombie. Minne mennään? Mä rullas piilu. Tänne näin, siinä samaa paikkaa, mutta jotain ne... Pistäis ei, ei, katsoa jo äsken. Sinne se ei tuli vaan. Selvä. Jos niin tässä näemme pääsyä niinku pari chapteria, mutta sitten meiltä tulee taas se ongelma, että meillä ei oo granaatiheitintä. Ei, mutta tota niin kyllä pärjätään. Koittakaa sitä avussa. Tuolla on vaikka mieluummin, kun mennään eteenpäin. Ei, mitä valmistaa. Ei, mutta mä en varmaan tuleeko se zombee. Tuleeko sinne vai tänne? Hiljasta on. Tänne tulee. Ja sinnekö tulee? Saaks tän kokonaan kiinni? On se dessu siellä? Oh. Tää on kyllä aivan saatana niin sota. Se on. Hei vihu. Tankki jos se vihu. Näköjään tota vähän pätsitty ykkösestä. Au. Kun siinä kun oli Crash Course -kampanja niin... Siinä kun meni auton... Auton loks missä oli hälytin niin sitten ei tullu mitään. Mitä vittua, tuleeko se tänne? En mä usko. Mitä tuo ääni sitten on? Tankki. Se tulee koko ajan kaikille. Nyt lähti kaikki myös sinne päin.
Mä toi tankki. Mä veikkaan, että se on tulos tänne. Se on tuolla mäessä. Tapetaan se. Oli on kiinni. Tarka auto. Aha, terve. Mistä? Pönäkki. Mennään sinne autta, mitä se mennä? Mitäs te olet? No onne! Auttaa sukki. Kun jäi siihen. Tulee nyt seuraava. Niinpä, ihanaa. Mikä sisään, kattokaa loppuukseen chapteri. Loppu. Olisiko vähän hengissä missä? Voi nähdä pysytellä täällä ja ammuun tessuilla tosta noin seinällä.